Tässä sulla oikein mielessä. Matti Nykäsen vastaus vai on henkilökohtainen? Ihan henkilökohtainen. Valmetti. Mitä valmetista? Uuden syöttöpumpun asennus ja väliäyttimen asennus ja toisen turboasennus ja polttoainelinjan muutokset ja uusi suodatinjalka ja uudet polttoainelinjat ja painerajoitin ja Riston sponsoroima polttoainepumppu ja tosiaan se säädi. Vammuttaa. Joo. Tää munkki oli pikkusen kiinnostavampi aihe. Eli tässähän tämä meidän seuraava aihe onkin pikkusen etukäteen purettuna. Joo. Koska Maljasen täytyy tehdä vähän hommia täällä yksin, koska minä olin tekemässä minun päiväduuniani. Valitettavasti. Tässä vaiheessa vielä joutuu. Joo, tosissaan siinä on purettu mökätötteröt ja ball bearing ahtimet on purettu irti sieltä, koska meidän tarkoituksenahan olisi tähän nytten sitten ruveta paneutumaan. No eihän sua sovi mikään. Eli tämä kyseinen henkilö tässä näin asia juttu pitäisi ottaa irti ja sitten rymmäyttää tänne pikkusen isompi tuottosempi kaverus tilalle. Että saatais pikkusen enemmän jöötiä menemään sinne. Joo, se ei tuolla nää oikein kuule tuolla alkuperäisellä puimuripumpulla, niin laitetaan tuommoinen vähän kopsakampi pumpfiksi siihen. Sami laittoi meille tuommoisen. Sami huu. Sami Orimus Akandies. Sami laittanut meille tällaisen hauskapinen detailin. Joo, Sami pyytäis meille tämmösen pikkasen viritetyn pumputa 9,5 millin tasapäisillä elementeillä ja yli 3 tonnia pitäisi pyöriä ja sitten tuli tämmöiset isommat suutin putket. Nämä on yhden mittaiset. Alun perinhän nämä ei ole kaikki samaan mittaisia. Ja totta kai myös kun erehdyin puhelussa sanomaan, että jos se tahtoo räkättää, niin kääntele syöttöjä pienemmälle, niin Sami pisti tuohon sineetin, niin ei tarvii siihen puuttua sitten. Joo. Ja se on ihan oikee, se antaa olla täysin. Niin. Se selviää. Pitää sitä kakkua pitää sitä saa. Kyllä sitä pitäisi tässä olla paremmin kuin tuossa puimakoneen pumpussa. Että siitä sitten vaan laitellaan se semmoiseen 25 asteeseen ennen yläkulukohtaa ja sitten siitä kunhan saadaan kaikki systeemit kiinni, niin sitten voidaan sitä siitä putkipihillä muutella, jos siltä tuntuu. Joo. Semmosella. Mitä sä teet sillä? Tehdään tämmösiä ajoitusmerkkejä ala malja. Joo. Elikkä laitetaan tommonen noka-ajoituslevy tuohon kampiakseliin ja sitten tämmöstä ihan normaalia hitsilankaa laitetaan siitä osoitin tuohon nolla kohtaa. Meillä on nyt täällä käytetty heittokelloa hyväksi etsiessämme yläkuolokohdan sylinteristä numero 1. Ja siitä voimme samalla tarkistaa tämän nykyisen syöttöpumpun ajoituksen ja sitten asettaa tuo kone suoraan siihen uuden pumpun halutulle ennakolle ja sitten pumppu pois ja uusi tilalle. Samihan nuo totta kai kääntää aina siihen valmiiseen eksaktiin ruiskutushetkeen, niin se ei tarvii muuta kuin tyrkkää tuohon kiinni ja sitten vetoa. No, pitäisikös meidän nyt vielä tsiikailla, että onko se varma? No, smyykaappas pikkusen.
otapas siitä pikku tarkkailut. Hanikkani. Kato. Oi, oho. Oho, se lähti silloin. Se oli kuin malja sen viisari, kun heilahti. Joo, alaspäin lähti. Mites? Kato taas sit. Oho! Oh. Kato. Joo. Pikkasen kihnuttaa tuo kello, mutta kun otetaan vähän rajummat otteet käyttöön, niin se on tuossa. Siitäpä. Meillä on nyt tuota ykkönen jo yli sillä niin sanotusti. Joo. No niin, sitten kun tässä käytetään näitä Linnanvuoren tehtaan tuota metodeja, niin tuosta tuota sitten tää hitslanka, niin tää voi jää tästä taitamaan tuolla. Tuo isin tuota ja... Ja tuosta. Ja mistä se myös sitten tuosta vaikka tuolla lailla. Oi kun lippi sitä kuvaa. Yleensä sitä... Ei kun sinähän sitä työmätsi. No vittu. Mun pitää tulla tänne ihan... Anteeksi kun mulla on pää. Joo, se pitää saada nimittäin välittömästi pois. Joo. Ei. Nyt ei olla alueella. Aha, kato kun räpäätti. Ei ole vielä, nyt on puoli astetta vielä. No nyt meni liikaa. Otetaan tätä takaisin. Ihan pikkasen vielä. Kato! Nyt et koske siihen. Onko se siinä? No siinäpä se. Eikä oo. Ihan vituin. No ei kyllä, kun täältä jos suoraan kattoo, niin kyllä no, se on... Mulla on vähän logiikivittejä ja silmät, että se on ihan miten ottaa. Kyllä nää pikkasen vielä vasta. Ota, kun mä yytsäävistä. Se heittää puoli astetta näkeen. No se on, kun toinen silmä osoittaa Vantaalle ja toinen Ouluun, niin se on hirveen vaikea. Se on liian paljon noissa laseissa tuota karsastusta. Nyt se on vaan. Se on siinä. No niin, sit me voitaisiin nyt titkareen tätä juomua tuolta. Ja nyt sit varotaan saatana, kun meillä näitä moottoripyöritysvehkeitä on, niin tällä pihillä hölskää tässä, ettei nyt mikään näistä tarkoista mittalaitteista kärsi. Yritetään vähän vikaa suuntaan sitä. Paljon meillä siellä jo. Onhan meillä hirveästi. Antaako se enää tipla, kun onko meillä sen verran polttoainetta vielä tuolla jäkkiä. Odotammeko me niin sanotusti tuota jonkin astista touhu tippaa sieltä. Ha? Joo. Voisit siihen pikkusen laittaa vauhtia tuohon. Pikkusen laittaa vauhtia tuohon. Väsyy käsi. Siin. Onko? Tuliko sieltä? Nyt tuli tippa. Nyt on helmi siellä. Oota. Ei kun se on väärässä pytyssä nyt siellä. Tuosta. Missä se mä olen? Nyt meidän pitäisi olla siinä. Siinä juilahti. Ehkä pikkasen takaa. Paljon se näyttää. No se on siinä 20, mihin se oli laitettu. Joo. Se suurin piirtein. Oi! Tuossa. Elikkä nyt sitten, kun meillä on tämmönen tilanne tässä näin tuota... Meillä on moottori oikealla kierroksella ja meille tuli tuo tipukka tuolta, niin... Nyt se on siinä 20 asteessa ollut. Näköjään kuitenkin tämä vakiopumppu, niin tuota... Tuota. Nyttehän me sitten jörskäytetään, kun me tiedetään se yläkuolokohta. Meillä on nyt täällä se 20 degrees before top dead center, niin laitetaan täältä tuota, laitetaan se pumpun perussäätö, niin laitetaan tuohon. Mä kyllä näe täältä, että tuota, tuuko mä tähän eteen. No jos me vaihdellaan vähän paikkaa. Oota, mä yksään tästä nyt. Mä voin kata. On liian pieni maha. Se järjestyy hyvin nopeasti. Älähän rupee Jeltsinille. Minä laitoin sulle tänään videon Jeltsinistä. Joo, se oli vähän päissä. Se oli varmaan Jeltsinin viimeisiltä ajoilta. Jeltsinin pikkasen rupes tuota... Tää pyöritystyökalu, niin tää sormenhalkoja malli, kun meillä ei oo edes nipeksin pihtiin varmaan.
meillä kilpailukaus söi kaikki rahaa. Nyt kato, nyt varovasti, ui, varovasti, ui. Nyt siinä olisi 25 astetta. Joo. 25. Joo. Nyt pidetään se siinä. Ehkä tässä tilanteessa Oliko sillä tervaa? Lähti nimittäin aika suht jakasta. Ei ole tervaa ollut tässä putsissa. Tässä ei ollut tervaa. Sitten nyt joku saattaa itkeä verta. Seuraavaa työvaihetta ajatellen, mutta minä käytän tämmöstä sappirautaa. Ihan sanoo kuka saatana mitä tahansa. Ja tämmöstä kevyyttä hienosäätä vasaraa. Väliin tää piti tehdä. Ei se tuosta. Onpa se pyrkivä piukka. Otetaan seuraavaksi. Tästä voi joku suuttua. Suuttuko? No minä vehkeen tähän kanssa. No. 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 Bratas tuli sieltä ihan niinku. Ei mitään. Nyt kun me ruvetaan tätä asiaa ajattelemaan, niin meillä on kiilauraa nyt tuolla. Vielähän en todellakaan tiedä että onks tää niinku aina näissä simssipumpuissa samassa kohdassa, mutta nythän meillä on kiilauraa alhaalla ja tässä se on tuossa. Pitäisiköhän meidän nyt vielä Samilta kysyä, että onks tää siinä? No saatatko sä sen tehdä? Kysytäänpäs, niin ei mene vituiksi. Täältä ei ihan näe, missä kohdalla se on se nokkeli siellä. Nokvinkkeli. Tupupapeisiin. Nyt mä ymmärrän. Silloinhan meillä on mitään on. Kohta perisi. Selvä. Eli homma on niinku jiirissä. Elikkä tätähän mä nyt en tullut ajatelleeksi, että kun meillä nyt on tosiaan tässä pumpussa tämä kiila. On. Niin nyt kun meillä on tuossa rattaassa tuo kiila, niin nyt kun meillä on tuolla jakopäässä ne ajoitusmerkit. On. Niin me kun nyt käännetään tämä pumppu sillä lailla, että tuo ratas menee tuolla jakopäässä siihen ajoitusmerkkiin, niin sehän kääntää väkisin tämän pumpun oikeaan. Niin, eli se on siinä ykkösen. Niin, eli tämä ei ole tässä tällä hetkellä sillä oikealla kohdalla. No, mutta meillä on nyt tuo niin, moottori oikealla kohdalla, niin nyt kun me asetetaan se tuohon, missä se on, niin sitten meillä on täällä erittäin paljon tätä säätövaraa sitten tarvittaessa, jos se ei satu juuri siihen haluamaamme kahteen viiteen asteeseen. Oli se hyvä, että kysyi. En mä nyt tullut ajatelleeksi, kun siinä on se kiila. Laitetaan. Ei kaikkea voi tietää. Ei tuota laiteta. Laitetaan. Ei laiteta. No onneksi mä päätän. Täh. Oho. Jännitys. Lähtikö pultti auki? Mitä? Lähtikö pultti auki, kun on rahat? Lähti. Perkele, jännitys laukes, niin tuli flatus. Joo. Oh, rips. Vähän kuulosti perkele kuivahkolta. Vähän se kuivakolta. Mistäkin säily ehjänä. Sitä vähän kihnuaa jotain. Kihnuaa varmaan
historiallinen hetki. Nyt rupes Valmetti pöhistämään. Niin, sattuuks tää? Mites se? Mä en osu tätä laittaa. No niin! Höp lähti. Nyt on pumpiksi reis. Ruppaa olemaan to the duotto. On se kaunis kyllä. On. Samiin tekemä pumppu. On niin puhdas ja hyvin huolettu ja hyvin viritetty ja hyvin säädetty. Ja neitsyellinen. Neitsyellinen. Kyllä. Tää melkein vetää vähän miettelijäksi ja vähän herkistää. Kyllä. Se raavaa miehen. Kyllä. Siellä on immenkalvot koskemattomia. Näin tätä. Kyllähän tää alkutaipaleensa on, en tiedä missä koneessa on ollut, mutta jossakin koneessa hän... Niin onhan se tehnyt jo. Alkutaipaleensa tehnyt töitä. Kyllä. Että... Sitten se on käynyt niin sanotusti plastiikkakirurgilla. Joo. Joo. Se on niinku, niinku nuori tyttö vanhoissa vetimissä. Alkaa mennä aika syvällisiksi nämä hommat. No, eiks nää vähän aina mennä? Aika diipiä. Pintaa syvemmältä. Joo. Otetaas tuosta. Ja sit. Missä se on tuolla? Näin. Noni. Ei tarvii kuin vähän kehottaa. No. Näiden uusien osien kanssa vähän sellaista, kun ei tarvii kuin näyttävää sinne suuntaan. Niin se... No. Nää on jonkun muu kuin itse tekemiä, niin nää saattaa jopa käydä. Joo, sitten meidän pitää laittaa tuota... Me ei enää tuota alkuperäistä siirtopumppua käytetä, niin tähän tehdään lätkä sitten. Ja sitten tuota... Meillä on se kaasu... Kaasu mennyt pohjaan asti sillä vanhalla kaasutaakilla, niin tuota, en tiedä pitäisikö tähän nyt laittaa se vaijerikaasu, kun meillä ei ole sitä alkuperäistä siirtopumppua, niin siihen lätkähän pystyisi sitten hitsaamaan semmoisen terveisen. Kyllä. Terveisen tuota, ja sitten saisi tuolta noita 600 se Fiatin käsijarru vaijereista tehtyä äärettömän hyvään tuota kaasuttajan siihen. Missä räikkää? Tai toi. Tää, tässä sä oot mestari. Tuos! Sii! Siihenhän mä sen jätin niin kuin mä sanoin. Niin. Älä siellä käy arvostamaan. En minä arvosta. Tuosta sormi momentilla hyvää siinä. 25. Joo. Laitetaan tämmönen alustava. Sinne to... Naraus. Vähän lipsahti 27 varmaan. 27 meni. Kato! Kävi suoraan kantaa. Kato, mä en tiedä mitä mä teen. Siinä! Siinä oli kolme. Noin. Ja muistetaan aina akun irtikytkentä, kun ruvetaan tekemään näitä. Ja varsinkin ne työkalut säilytetään aina siinä akukenkien välissä. Maljanne ottaa kohta pikku startin. Toinen asia, mikä kannattaa aina katsoa sitten, on tuolla akussa plus- ja miinusnavat. Jakke! Joo? Antaisitko ne katkaisupihdit? Joo. Siellä ollaan nyt edetty jo niin pitkälle. Kyllä. Hyvä. Tuossa ole hyvä. Kiitos. Nyt tämä vaihe onkin sitten sellainen, missä kannattaa olla varo. Sitten katsotaan vielä näitä puristusjohtoja, jossa... Mihin se lähti? Niin. Minä voitais vähän sovitella tuo ratasta. Käykö se nyt? Ei. Se on just tuota... Niin. Ei ollut noin. Se oli just... Se oli tuota noin. Joo. Tuolla lailla se nimittäin oli siellä. Sekspä tänne. Se on siellä. Jees. Noin. Ja siin. Sitten sä et muista sen momentti tähän. Ai niin, muuten joo, se on se, tuota, se meidän ainut momenttiavain. Niin tuota, se on tuolla
saapissa ja se on tuolla koko talven lumia alla. No no. Jees. Pitääkö lähteä sinne Siltsula rympämään? Ei sitä kannata sinne hukuttaa. Se mikä on oikea maastolauta. Joo. Tää kuvauspäivä olikin sitten tässä. Joo, tällaisella paskavalmettella niin kukkaa varmaan näitä edes haluu katsoa. No niin, ei missä. Joo, ei kun isketään joen käyntiä. Mä lähden kotia pelailemaan. Mä lähden katselemaan niitä oikeita rattareita. Heippa. Se on tuolla se avain. No, onko meidän sitten käytävä ostamassa se välijäähyti, ne putket ja tuohon hallille momenttiavain? Vai otetaanko me juhannusta, että me saadaan tuosta vitun kirstusta ovi auki? Tuolla toisella puolella muistaa. Ei se tuolla. Tuossa se on. Tuolla se avaa. Lapio. Ootsä valmis? On. Et vittu heitä kovaa. Oota, mä vaihan tuohon heittokäelle. Mä voi tulla hakemaan. Ei, kyllä mä sen nakkaan. Varovasti. Ja kastelit käre. No vittu. No vittu. No vittu. Äijä nuilottaa. Joo, tällä lailla meillä näitä työkaluja. Joo, tää on yksi meidän lisää varasta tässä. Joo. Loi la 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 la. Yritän nyt edes näyttää ahkeralle. Mikä? Ja yritän nyt edes näyttää ahkeralle. En! Tää kuulosti, että olisi niinku vittu. Siinä. Se oli varoitus. Mä kuseen kohta tohon sun reitille. Älä hajota kahvaa. Onks ne ovet lukaa? Oi hyvä. Oho! Ollut pahakaan homma. Ja sit kun se on se pakki tyhjä. No. Joo, sinne sitten. On se ainakin paino. No oo. Joku rautakepin laittanut sen. Eli siellä on umpitanka siellä. Kyllä. Noni. Oh. Yes. Behold, the mighty Torgrim. On. On se siellä. On. Ei oo huono muisti. Ei. Tässä asiassa. No tässä asiassa. Ei oo. Tää on siis vietävä tonne holviin takaisin ja mä tehtävän ne lumet siihen oveen. Kyllä, ettei kukaan vie niin. Sitä. On jumalauta, on kieltävä ja uusi. Ja tuota sen verran tässä nyt katsojille tiedoksi, että tämähän ei ole meidän avain. Että tuota, tämä on tuota tuon kyseisen ajoneuvon omistajan avain, mutta mehän usko, että hän paheksuu sitä, että käytämme tätä nyt tässä valmetin puvun asennuksessa. Joo. Ainakin ollut hyvässä jemmassa. On. Eikä ole mennyt huonoksi. Ei oo. Ja tätä ei ole koskaan ilmeisesti käytetty, niin nyt tämä pääsee testiin. Kyllä. Sitten vielä se momentti. Onko sinulla Valmet 565 omistajamma käsikirjat tärissä? Tos. Mulla se oli ladattuna puhelimeen, mutta se oli siihen vanhaan puhelimeen. No niin, löydettiin momentit. Joo. Aikansa selattuamme. Ja siitä se pätkäytetään sitten. Kyllä se... Niin kelekkeellään jää. Mistä ei saa tässä? Siinä naksahtaa. Paikalla. Jo Kekkonenkin sen tiesi. Se vähän haisee klatu. Häh? Se vähän klatuus tässä. Päästit? En. Päästit vähän? En päästä. Ruilattu. Joo.
on kyllä. aika noiva. Aika jämäkkä. Viipyilevä. Purskahtelee. Hyvin mukaansa tempoa. Missä lähti? Se lähti hanoon. Saako myrkyttäjää, helvetti? Siellä se vetää. Pilvi menee perässä. Oli kyllä aika timaakka flaatsus. Joo, isäplassi kävi näyttämässä, mitä vastataan. Isäplassi, kun me ollaan kehuttu näillä flaatsuksilla, niin se kävi... Joo. Se kävi vetää kerralla pojat kyllä, hiljaa. Kyllä, kyykytti meidät ihan täysin. Ei kyllä. Nyt kyllä täytyy sanoa, että jäähän kyllä kakkoseksi. Että tuota. Hyvinkin semmoisen ruumispinon ja sinappikaasun vahva yhdistelmä. Kato, nyt riitti. No nyt. Nyt, no moni. Nyt riitti pituus. Joo. En kuule monesti tuotakaan. No. No niin, nythän meillä olisi koppanen takaisin paikallaan ja pumppu reijässä. Nyt jos me haluttaisiin sitä heti niin kun käyttää, niin me tyrkättäisiin tuosta vanhasta pumpusta tuo vanha siirtopumppu tuohon ja käyttäisiin vaan letkut kiinni. Mutta ei tehdä sitä, nyt maltetaan mieliä tuota. Tehdään kunnolla. Niin, tehdään oikeeta tietä tää homma, että tuota. Ja sillä kai. On vähän snöökyssä tämä sinun suuti. No vittu, vasta... Ootahan, kun mä otan uudestaan. Vasta vaihoin nää käreet, niin hyvin ottaa ruosteen pintaan. Vaikka on tämä suoja Döderströmi tässä. Döderström. Tää on ainakin neljästi tökätty tällä samalla vanhalla tiimisteellä tänne. Ja hyvin on kestänyt. Päätökset eivät. Sitten jos se puhutaan, niin sitten vaihdetaan se tiimisteellä. Sitten otetaan tuossa nuo suhtimen kiinnitys. Pikku hökelismytter. Noin. Ne reikä siihen. Meillä on nyt tuo ajoitus tuossa, niin me voidaan siitä sitten snyykailla sitä. Joo, nyt mulla alkaa tää työjärjestys pikkasen jo valkenemaan. Joo. Nyt kun meillä on tuo pumppu asennettu, niin nyt me tarvitaan tuohon pumppuun polttoainetta, että me voidaan määrittää se ennakko. Kyllä. Lopullisesti. Tai tällä kertaa, että se olisi sen 25 astetta, jonka jälkeen voidaan tuohon jakopäähän tehdä joku olevinaan merkki ja putkipihillä sitten käännellä sitä tarvittaessa. Ja sen jälkeen kun... Oho. Tasainen kiristys, muistakaa tasainen kiristys. Rrkkeilee! Joo, tää ei saa nylpyttä. Ei. Kato, vielä löytyy vähän se. Kohta korkkaa tuo pinnapultti lohkosta kannesta. Kiitos. Thanksit ja bleachit. Joo, sitten voisimme vaikka asentaa tämän ylivuotolinjan myös varmaan 50 vuotta vanhalla tiivisteelle. Mites? Hökeli. Onko tänne tapahtunut jotakin? Ei, kun minä olen vaan tyhmä. Ei tässä niinku tyhmä voileipä, ei tässä mitään muuta ongelmaa ole kuin Noin. Yksi mikä näissä reaktoreissa on erittäin mukavaa, että näissä nämä työskentelytilat on tällaisessa reaktorissa, niin on mukavasti tässä ihan käden ulottuvilla. Totta kai sitten voi olla aika uudemmissa traktoreissa. Tämähän on jo yli 10 vuotta. Takuuaika on mennyt niin sanotusti ympäristöstä. Meillä tarvitaan hirveä määrä panjoliittimiä ja vaikka mitään, kun tähän tulee tosiaan 044
tai siis 044 Bossin ruiskupumppu. Et sehän on hirmu hyvin Pilteeman kopioima semmoinen pumppu, että se ei ole ihan. Mutta samalla on niin ruiskutuspumppu on myös tuossa meidän jo mainetta niittäneessä kilpa-autossa ja sehän on toiminut siinä varsin moitteetta. Kyllä. Jo useitten vuosien ajan. Joten siihen me luotamme. Noin. Pannaanhan pipoon niskaan. Tänään avarassa luonnossa. Joo. Tää Atte todellakin avartaa. Atte seuraa vaarallisen alfa-aluksen iltatoimia. Katsotaan sitä vaarallisuutta sen jälkeen, kun mä otan tuosta Jeltsinin niskasta kiinni ja muutaman kerran terätän tuon venttilikoppaan. Tajutsä, mun henki on nykyään kallis. Se on jo $15. Tuo kopaat ja kaikki. Mistä välistä jäi tiivistä? Tuolla on. Kai se on. Aha, no niin. Se on katsottu sitä ydinvuotoputken välistä. Joo, ei mitään. Sitten. Paljon se mutteri valiko. Joo, tossa. Ei sitä mieti, tossa kaikki mitä sitä purettu. Paljon se mälli, et mutteri. Pumppu asennettu, joo, ja tuota... Sit siirrytään tosiaan siihen coolerin ja flektiasennukseen ja sitten pakosarjaan ja turpojen laittamiseen. Ja niin, ja meidän täytyy muuten lähteä käymään siellä kaupunkissa. Niin, se pitää aluksi ostaa se välikäynti. Niin, ja sitten täytyy myöskin käydä hakemassa pumppuun tarvittavat osat ja kyllä, himmelit. Ja näppelit, joo, meillä loppuu nimittäin homma tältä päivältä kesken just sen takia, kun meillä ei oo nyt niitä. Meillä ei ole osia, niin me ei ole ihan turha tästä niin ruveta rupluttaa yhtään enempää. Ja olisi tästä tullut vähän pitkän jaksokin sitten, jos niin, kaikki olisi yrittänyt taas mähtää yhteen juttuun. Niin. Joo, ei mitään, me jatketaan huomenissa. Juttuloita lähdetään ensin käymään vähän kääpynkillä ja sitten tullaan jatkamaan sitten näitä kohotuksia. Joo, no. Vitsees! Hei hei. Mä olin sen kanssa sen verran tullut julkisuutta ja mässiä, että ajateltiin ruveta rakentaa uima-allas tähän hallin pihalla, niin on kesällä hyvä sitten pitää hyviä pippaloita ja noita tässä. No nyt jotain vielä. Tää pikku laajennus tosta. Tehdään tosta. Ei saatana, mä uin siinä kohta jo vähän etukäteen. Lyhyen jakson, jos se riittää. Sitten suma ja katsotaan vähän se. Ei uutta siellä. Nyt maata vaan. Maljanen ottaa kohta pikku startti. Niin. Jakke ja Sepi. Kytkisitkö virran? Kyllä. Kyllä. Torku ei moment kii. Sä aloitit sen liian aikaisen, mutta ei se mitään. Tää on kiinnissä. Mitä kaukoputkista näkyy? Mistä kaukoputkista? Sä tuijottelit. Äijä laittaa sen silmän kiinni, mitä sä tykkää. Anteeksi. Tee! Musta! Joo.
Meilläkin tupsahtelee semmoista latuusta. On kyllähän siis aika törkeä. Törkeä kinderi tuossa asetolla. Kiitos vaan. Se on vaan paska. Paskaa. Onks tää paska? Onks tää paska? Ei. Sä oot ihan hiessä yhden paskalla käy. Täytyy tuoda hirveen lähelle jotain kohdia, kun sä suksuttelet sen. Mitä mä suksuttelen? Puhutin hiljaa. Koloka! Yes. Kiitos. Mitti tsekki. Joo. Tehty. Vaikka pullata. Häppölyy ja murta. Papalassi saapuu paikalle. Laskemaan flaattuksi. Oh. Kyllä se sai nyt kingin maineita. Me ollaan ihan vasikakasvattajia siinä tavalla. Lyysippalo. Lyysippalo. Joo, nää meininki rupee olemaan vähän semmoista, että tää kannattaa varmaan lopettaa tänä päivänä tää touhuma. Ei mut lisää. Mitä meillä on seuraava kerran? Ainakin pääsärki, jos ei muuta, mutta